Kiinnostaako toukokuussa järjestettävät eurovaalit? Ei oikeastaan. Ei erityisemmin. Ei kyllä yhtä. Joo. No ei oikeastaan. Politiikka ei kiinnosta. Varmaan pitäisi kiinnostaa, mutta ei ole mun juttu. Aiotko itse äänestää? En tiedä. En tiedä yhtään. En tiedä vielä, jos löytyy oikea ehdokas, niin sitten joo. Aion äänestää. En tiedä. Eurovaalit pidetään jälleen toukokuun lopulla, mutta useimpia nuoria eurovaalit eivät tunnu kiinnostavan. Tämä näkyi myös Seinäjoen oppilaskunnan järjestämässä vaalipaneelissa, jossa osanotto jäi suhteellisen vaisuksi. Vihreiden eurovaaliehdokas Oras Tynkkysen mukaan syitä tähän on muun muassa nuorten tietämättömyys puolueiden välisistä eroista kuin europarlamentin vaikutuksesta Suomen asioihin. Toisaalta turhautuneisuus politiikkaan näkyy äänestyskäyttäytymisessä. Mä uskon, että varmaan mitään ihmeratkaisu ei kenelläkään olekaan tähän äänestysaktiivisuuteen. Et siis sen turhautumisen ja passiivisuuden juuret on aika syvällä. Meillähän on sellainen koulujärjestelmä, joka ei kauheasti kannusta nuoria osallistumaan. Ja jos koko kouluajan oppii siihen, että eipä mun mielipiteellä ole kauheasti väliä, niin vaikea sitten äänestysikään tullessa vakuuttaa, että juuri nyt kannattaa alkaa vaikuttaa yhteiskuntaan. Mutta jonkun verran varmaan on asioita tehtävissä esimerkiksi siinä, että äänestyspaikkoja viedään sinne, missä nuoret muutenkin on, kuten vaikka ammattikorkeakoulujen kampuksille tai sellaisiin paikkoihin, missä ihmiset muutenkin liikkuu, ja sitä kautta madalletaan kynnystä äänestää. Tynkkysen mukaan Euroopan parlamentissa ei pidä ajaa pelkästään oman maan etuja, vaan rakentaa oman maan menestystä menestyvän Euroopan kautta. Euroopan parlamentissahan ei tarkoituskaan ole se, että jokaisen jäsenmaan edustajat ajaa kukin sen oman jäsenmaansa asioita. Meillä on ministerineuvostossa jäsenmaiden edustajat, joiden tehtävä on tuoda tätä jäsenmaiden näkökulmaa päätöksentekoon. Ja Euroopan parlamentissa se ykkösasia on se, että saadaan rakennettua menestyvä, kukoistava Eurooppa. Jos Eurooppa menestyy, niin Suomikin menestyy varmasti siinä mukana. Ja sellainen ajatus, että Euroopan parlamenttiin pitää mennä vaan nyhtämään mahdollisimman paljon rahaa muilta tänne Suomen rajojen sisäpuolelle, niin mun mielestä se on vastoin koko sitä Euroopan ihannetta ja sitä, minkä takia Euroopan parlamentti on luotu. Ilmasto on Tynkkysen tärkeimpiä tavoitteita, mutta myös Euroopan sosiaaliset ongelmat, kuten nuorisotyöttömyys, täytyisi saada hänen mielestään kuriin. 3 kärkitavoitetta. Ensinnäkin haluan, että Eurooppa johtaa ilmastokriisin taltuttamisessa. Siitä on paljon hyötyä myös meille täällä Suomessa, koska Suomi on ihan maailman kärkiluokkaa puhtaan teknologian tuottajana. Sitten mä haluan, että luodaan uusia työpaikkoja yrittäjyyden ja osaamisen kautta. Ja 3. teemana sitten vielä se, että tehdään Euroopasta myös sosiaalinen Eurooppa, eli pystytään Euroopan tasollakin puuttumaan kaikkiin niihin isoihin sosiaalisiin ongelmiin, kuten nuorisotyöttömyyteen, jotka nykyään Eurooppaa vaivaa. Eli Euroopassa on totuttu tekemään vaikka maatalouspolitiikkaa, siinä Eurooppa on perinteisesti hyvä, mutta sitten sellainen asia kuin, että syrjäytyykö nuoret, niin se on ollut Euroopan unionissa paljon pienemmässä roolissa, ja nyt kyllä on aika muuttaa tämä asia.